Jos rakkaus vapahtaa mykkäkouluun ja törmäyskurssi saa sut pakoon Ouluun, sieltäkin ystävän löydät varmaan. Luona baarin tiskinen istuu varmaan. Soi rock and roll 4A tilatessa. Sain A4-luokituksen rakkaudessa. Rock and roll 4A ja toinen pistä. Tarjoilija 3. tynnyristä. Se kuohahtaa, se vaahtoaa, mut ei suutu. Se vaikka pärskähtää, ei kurkkuun juutu. Ja kaverin toverin siitä mä löydän. Taas jo tunnen poverin, jään luokse pöydän. Soi rock and roll 4A tilatessa. Sain A4-luokituksen rakkaudessa. Rock and roll 4A ja toinen pistä. Tuo tarjoilija 3. tynnyristä.